tosiaan mallille sinne päivä- ja iltameikkiä. Ollaan tehty sinne molemmin puolin kasvoja, eli tälle puolelle ollaan tehty päivämeikki, tällä puolella oli sitten tämä iltameikki. Eli siinä on huomattava ero. Esimerkiksi näissä varjostuksissa, jotka lähti tosiaan täältä korvan nipukasta nenää kohti, ja jätettiin tähän se muutaman sormen väliin, ettei vedetä ihan nenän pieliin kiinni, niin siellä näkyy se selkeä ero, että kuinka paljon tummempi se on tosissaan tuolla iltameikin puolella sitten. Samoin sitten oli se kasvojen kehykset, eli piirrettiin täältä ikään kuin ympyrä, sieltä kasvojen ympäri ja sitten nämä nenän pielet. Samoin siellä on sitten valoa vähän vähemmän täällä päivämeikissä ja vähän enemmän sitten täällä iltameikissä. Samoin siellä silmällä oli se kulmaluun korkeimman kohdan alapuoli. Päivämeikissä se oli täällä kulmaluun korkeimman kohdan alapuolen tässä näin, niin siitä pikkasen häivyteltiin taaksepäin, mutta se oli aika pieni alue, minne se valo tuli siellä. Samoin sitten täällä nenän pielessä ihan pieni aavistus valoa sinne. Mutta sitten taas iltameikistä välitettiin tämä koko yläluomi sillä vaaleilla ja pikkasen radikaalimmin enemmän laitettiin sitten tonne silmän sisänurkkaankin sitä valoa. Et siellähän on iltameikissä on paljon enemmän noita rajauksiakin silmällä, että päivänmeikissä me tehtiin vaan sinne silmän alapuolelle rajausta, että se muuttaa heti sitä silmää huomattavasti. Samoin sitten huulissa toki vähän rikottiin rajoja, eli normaalisti kun korostetaan joko silmiä tai huulia, niin tässä iltameikkipuolella nyt sitten korostettiin molempia. Eli siinä näkyy sitten huomattava ero tuon päivä- ja iltameikin välillä. Ja tosiaan molemmissahan se pohjustus on todella tärkeää, etenkin siinä iltameikissä, että sitten koko juhlien ajan säilyy se meikki hyvänä. Mutta nyt tosiaan, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin lisätään sinne vielä tämä meikkisuihke. Eli tämä tosiaan hoitaa ja pitää sen meikin sitten vielä paremmin paikoillaan siellä koko juhlien ajan. Tai tätä voi lisätä sitten myöhemminkin sinne, että jos ei ole sinne laittanut sitä meikin tekovaiheessa, niin voi kesken illan sitten vähän korjailla meikkiä ja sen jälkeen lisätä tämän suihkeen sinne. Eli pidetään tämmöinen etäisyys suurin piirtein. Mä ensin aina vähän suikasen ilman, että mä näen, että se tulee sieltä oikein, ettei tule liian isoja pisaroita. Sitten malli voi pitää silmät kiinni ja ihan muutamalla suihkeella. Mä käyn 2 suihkasua per puoli, eli ylhäältä alas tai miten tykkää. Mutta saadaan sinne joka puolelle suihketta. Ja niin kuin huomataan, niin sinne ei jää mitään erikoisempia pisaroita tai valumia, että se ei suinkaan niin kuin laita sitä meikkiä valumaan sieltä, vaan se kiinnittää sen sitten vielä paremmin sinne, että se pysyy sitten vielä pidempään parempana. Eli tää sinne meikin päälle. Sitten voidaan lähteä tekemään pareittain sitä päivämeikkiä ja testailla vähän huulten tekoa ja muuta. Eri pari silmät tuli tänne. Niin, siitä vaan sitten korjailemalla ja pyyhkimällä ja sitten katsoo, että kumpi on parempi ja tekee sitten sen mukaan, että ottaako pois vai lisääkö toiseen. Niin. Mun mielestä tää on parempi, eikö on? Tämän puolimmainen. Eikö tuo? Mä en tiedä. Kumpi on parempi? Joo on, mutta että sun tarvii pikkasen häivyttää täältä tätä ulkonurkkaa, eli täältä sitten vaan kummitat pikkasen niitä ylimääräisiä pois, että sehän on vähän laajemmalla alueella. Niin. Nyt on tuo oikea. Ainakin täältä. On teikät se sitten kuvaa. Joo, sit voi heivitellä sillä isommalla pensselillä siitä vähän edestakaisesti tai sitten ihan kuivalla vannulapulla, niin saa sen häivyttymään vaaleammaksi. Ja loppuu nämä vannulappu. No, ne on hyvä. Koko huuli. Joo, koko huulet, niin sit sä näet sen, että mistä se menee yli tai meneekö sitä hampaisiin ja että se on semmoinen tasainen. No olisiko pikkusen huulia Joo, mallia voi pyytää pyöräyttää huulia yhteen, niin silloin se menee niin kuin tasaisemmin sitten sinne. Et tuolta pikkasen puuttuu, että sulla on niin kuin loppu Joo, mä en ole vielä edes laittanut. Joo, okei, joo. Mut muuten se on niin kuin tosi tasainen nyt, että se ylähuuli on nyt korjaantunut sieltä, niin.
tulee äkkiä kysyä. Eli sinne ihan ulkonurkkaan, että siellä oli semmoinen vaalea laikku, että se ei ollut tarttunut sinne. Niin. Onko sinne? Ei se vieläkään. Vielä ihan aavistus sinne, niin. Vähän ihan niin iholla. Persaan Ai. Joo, siellä topsipuikolla voi pikkasen just sieltä ja malli voi välillä pyöräyttää huulia yhteen, niin sitten saa sen tasaisemmin. Mutta se voi jatkua tällä alapuolella niin pikkasen niin kuin pidemmälle. Joo, että nyt se jatkuu täällä, mutta sitten se jää vaaleera. Ja, tämä. Joo, niin pikkasen sieltä ja tuolla on pieni epätasaisuus, mutta se varmaan tasoittuu sitten, kun sä värität sinne ja pikkasen otat siitä pumpulipuikolla ehkä pois. Niin. Mites toi ylähuuli? Se on aika kapea.